Teräshän on hyvin vanha tuote, sitä on ihmiskunta osannut tehdä iät ja ajat ja Imatralla on reilu 100 vuotta tehty. Ja nähdään, että yhtä lailla yhteiskunta tarvitsee terästä seuraavat 100 vuotta ja kauemminkin. Tietyllä tavalla ikiaikainen teollisuuden ala, mutta missä tapahtuu koko ajan kehitystä. Eli me tehdään Ovakolla erikoisteräksiä hyvin vaativiin loppukäyttökohteisiin. Ja meillä Suomessa esimerkiksi ei ole toista vastaavaa toimia ollenkaan. Me ollaan aivan edelläkävijä tässä matalahiilisen teräksen tekemisessä. Eli pienemmällä hiilijalanjäljellä ei tee kukaan muu erikoisteräksiä tässä maailmassa. Ja meillä on edelleen tavoite parantaa tästä. Eli me ollaan tavallaan etumatkalla ja muiden on aika hankala ottaa meitä kiinni. Me tehdään romusta meidän kaikki tuotteet, eli se on erittäin suuri ympäristöteko. Me ollaan käytännössä erittäin suuri kierrättäjä, kun me tehdään erikoisteräksiä romusta. Ja tietenkin paikallisesti, niin vaikka kotimaassa Suomessa ja Ruotsissa, niin ei ole ketään yhtä lähellä olevaa teräksen toimittajaa. Eli me ollaan hyvin läsnä ja paikallisia tuntevia toimittajia sitten meidän kotimaan asiakkaille ja Pohjoismaissa. Me ollaan matkalla kohti hiilineutraalia terästuotantoa. Eli se on ehdottomasti se, mihin meidän kaikki toiminta tähtää, vaikka ollaan jo nyt matalalla tasolla. Ja myöskin parannetaan laatua jatkuvasti, eli päästään puhtaampiin teräksiin. Meillä on Imatralla noin 500 työntekijää ja ollaan yksi suurimmista työnantajista. Ja varmaan jos kysyt Imatralla ihmiseltä, niin jokainen tuntee jonkun, joka on Ovakolla Imatralla töissä. Itse on siitä syttynyt tosi paljon, että me tosiaan toimitetaan kaikille mantereille, jos ei nyt Grönlantia lasketa, niin terästä. Eli meillä on satoja asiakkaita myös kotimaan ulkopuolella ja vahvat kotimaan markkinat. Tämä on todella mielenkiintoista työtä. Eli me valmistetaan terästä, joka on raudan ja hiilen seos. Sen lisäksi me siitä katsotaan mangaani, kromi, nikkeli, molybdeeni, vanadiini, titaani, boori, niobi. Sitten me analysoidaan siitä semmoisia epäpuhtauksia kuin rikki, fosfori, vety, arseeni. Kaiken kaikkiaan on 30 erilaista alkuainetta, niin me siitä katsotaan. Ja niille kaikille on joku vaatimus, joka saattaa olla hyvin kapea. Ja me täällä niin kuin aloitetaan sen tekeminen, että me lajitellaan meidän romua tuolla sen mukaan jo tonne prosessiin, että mitä me halutaan siitä tehdä. Eli jo tuo romu on niin kuin tärkeässä osassa siinä, että mitä tuolta sitten saadaan ulos ja voidaan tehdä. Aloitan kierroksen koko tehtaan läpi joka päivä. Semmoinen reilu 10 000 askelta tulee. Katon, että asiat on kunnossa sillä mallilla, että kierrätysmetalli päättyy oikeisiin paikkoihin. Mikä sut tekee ylpeäksi siitä, että sä työskentelet Ovakolla? Olla kehityksessä mukana. Se on kaikkein siistintä. Se, että sä oot oma tietotaito, no minullakin on pitkä historia tämän romumetallin kanssa, niin että me pääsen jakamaan se täällä muiden kanssa. Ja myös auttaa eteenpäin. Joka päivä kun herään, niin voi sanoa, että vitset on hieno lähteä duuniin. Paras duunipaikka. Sitä on jo varmaan kohta 15 vuotta tehty, mutta tämä laakeriteräskehitys, me ollaan todella huippulaatuista laakeriterästä saatu tässä aikaiseksi, saatu kehitettyä sitä valmistusprosessia niin, että saadaan sellaista todella laadukasta, puhdasta laakeriterästä aikaiseksi. Tilannehan on tosi hyvä, että täältähän ei niinku oikeastaan juuri mitään sellaista synny semmoista jätettä. Että kaikki sivuvirrat kierrätetään. Savukaasut, mitä tulee tästä valokaariuunilta, menee suodinlaitokselle ja sieltä pölyt talteen ja ei synny semmoista mitään ympäristölle haitallista jätettä tässä koko hommassa. Me tehdään täällä kuitenkin maailman parasta terästä maailman pienimmillä päästöillä. No, se on aika hienoa. Kun me saadaan toi sulatettua, niin sitten sen jälkeen me otetaan ensimmäinen kemiallinen analyysi ja katsotaan, että mitä sieltä puuttuu siltä asiakkaalta. Asiakas määrittelee, mikä teräslaji tehdään. Ja sitten sen jälkeen se menee tuonne seostukseen ja sitten tuolla sitten seuraavissa vaiheissa. Niin meillä on hirmu laaja tuoterepertuaari. Meillä on käytännössä niin kuin tuhansia tuotteita. Et meillä on teräslaji ja sitten nämä tangon fyysiset mitat ja eri ominaisuudet, mitä me sille tangolle voidaan tehdä, niin käytännössä meidän tuoterepertuaari käsittää tuhansia eri tuotteita. Meille merkittävä tuoteryhmä on nämä tämmöiset hyvin lastuttavat konerakennusteräkset, mitä me kutsutaan M-teräkseksi. Se on kehitetty täällä Imatralla tuossa 70-80-lukujen taitteessa ja se on tänä päivänäkin meidän semmoinen keihäänkärkituote. Se on itse asiassa semmoinen niin kuin käsittely, mikä me tehdään ihan standarditeräksille, mutta sen käsittelyn seurauksena meidän teräkset on todella hyvin lastuttavia. Eli niitä voidaan sorvata, jyrsiä, porata, sahata vähän tehokkaammin kuin mitä meidän kilpailijoiden teräksiä pystyy, jolloin siitä on iso etu meidän konepajan asiakkaille.
Ajoneuvoteollisuus on merkittävä käyttäjä, etenkin raskaat ajoneuvot. Kuorma-autot, linja-autot, työkoneet, kaivoskoneet. Sitten kaivoksissa meidän teräksistä valmistetaan näitä kallioporatyökaluja. Valumuoteissa voi olla niitä meidän Huforsi hybriditeräksiä. Jos tehdään niin kuin metallille, millä tahansa metallille jotain työstöä, niin niissä työkaluissa voidaan käyttää Imatran teräksiä. Sitten ihan tämmöinen kotitarvetyökalu kuin kirves. Siinä saattaa olla Imatran terästä. Tämä on kiehtova maailma. Oikeasti teräs on 3000 vuotta vanha keksintö. Teräs on maailman käytetyin metalli. 2 miljardia tonnia vuodessa tehdään niin kuin terästä. Tämä materiaalin käyttö ei lopu. Niin kauan kuin ihmisiä on, niin on terästä. Ihan varmasti. Ja teräksen niin kuin loistava ominaisuus on tämä kierrätettävyys. Eli teräs ei niin kuin huonone siitä, kun sitä kierrätetään uudelleen. Jotain jää sitten vähän matkan varrelle, niin kuin pölyä tai hilsettä kuonaa. Mutta kaikki mikä on terästä, niin voidaan kierrättää uudelleen.